Professori Lauri Kettusen kehittämät ja vanveen tekemät uudet suomalaiskeihäät valmistuivat marraskuun alussa. Keihäitä testataan kuortaneen Olympic Training Centerissä. Ari Mannio sai kunnian olla myyntiin tulevien keihäiden ensimmäinen testaaja. No totta kai se, kun on paljon erilaisia heittäjä, eri tyylillä heitetään, niin pystytään säätämään sitä heittäjälle omaa keihäs. Niin on se hyvä, mutta katsotaan nyt paljon sitä itse suomalaiselle. Että toki kisoissa pitää antaa muidenkin näillä heittää. Että katsotaan nyt, Miltä nuo keihät tuntuu? Kyllä hyvältä tuntuu. Verton siihen, kun aloitettiin heittämään tosiaan neljä-viisi vuotta sitten, niin siitä ollaan tultu paljon eteenpäin. Ja nyt viime syksynä tosiaan, kun ulkona kävin näillä samalla heittämässä, niin kohtuu pitkiä heittoja syksyksi pystyy heittämään Keihällä voidaan kilpailla jo Rion olympialaisissa Kyllä. ensi vuonna. Professori Lauri Kettunen on modifioinut keihät niin, että jokaiselle heittäjälle voidaan tehdä juuri hänen tekniikkaan sopiva keihäs. Kuinka vaikea tämän keihän kehitysprosessi oli? sanotaan, että ajatustyötä se on vaatinut, että kaikkien eri tekijöiden huomioittaminen, ei se ihan viikossa eikä kahdessa ole syntynyt. Että kyllä siinä on pitkä aika se eri asioiden prosessoinnin kanssa ja sitten ihan niin havainnoida, että mitä heittäjät sanoo, miten keihäs lentää ilmassa. Ja kyllä niin kuin kaikki kuvia on tullut tutkittua videoita aika lailla, että kyllä se on vaatinut vaivaa. Helsingin EM-kisojen pronssimitalisti Ari Mannio on ollut mukana keihäiden kehitystyössä alusta asti. Hänen mukaansa uusista keihäistä on selkeä hyöty suomalaisille. Totta kai tietää, että se on niin kuin, niin sorvattu itselle just niin täydelliseksi, että se etu on, että tosiaan on paljon erilaisia heittotyylejä, että miten paljon tulee sivuttaisvoimaa veo aikana, niin pystytään tosiaan sille heittäjille omaa tekemään ja sitten pystyy ainakin henkisesti olemaan varma, että se on just niin täydellinen itselle, niin totta kai se auttaa henkisesti ainakin. Kuinka monta metriä tällä mahdollisesti saadaan hyötyä? No Me ollaan niinku itse niinku tavoiteltu semmoista kahden prosentin luokkaa. Ja nyt jos ajattelee, että heitot on 8-90 metrin välissä, niin silloin me puhutaan niinku jotain metriä kahden metrin välissä olevaa hyötyä. Et jos semmoinen kilpailussa tulee, niin kyllä henkilökohtaisesti on ainakin todella tyytyväinen.